Niin se on ihan olematon. Tää on niin surkea, kun surkea se voi olla. Voi vittu, on veti. Kuule, äsken on seiska. Jätkä taas kasvaa. Niin joo, se oli vähän kokoinen. Niin... Joo, tää on vähän parempi. Tällä kyllä pois vähän niissä kaikista. Joo. Ei sillä ole paljon mitään tehty, vaan se jostain Kiinan sarja vaan ottanut säästä marketista vai mistä tänne. Koton valtoauto semmonen, millä puskaa kaikki vaan. Valtoauto on jo. Ai se tohon pelliin kihnaa toi yksi saatanan letku. Toi. Katos missä muuta oikeesti käymään. Joo, ei se tolleen. Tuossa on. Tästä näkyy. Se on se, joo. Ei muuta kuin tosta letku auki, niin vetää sen pää sinne ja... Mikäs se on? Tuossa on. Joo, se on se. Joo. Mutta se menee tohon noin. Joo. Tuossa on jo niin isoja. Joo. Ei oo rässätty pää. Täällä on rässätty pää. Joo, ja täällä on kans. Joo, se on toi pitki. Oh. Joo, lauta otantaa tehdä. Se on 12 millin putki tarttunta, se on varmaan. Joo. Niin, R ihan pää. Eikä R oo. Meinaan. Putki tarttunta, se on. Voi tulla. On, täällä on, joo. Putki tarttunta. Ensin ilman hanskoja, mistä ajohanskat jalat kätteen, kun ajan lähtee. Juu, sit rupeaa huonaamaan. Sillain mäkin työmaalla teen, että olisi puhu, että kun ei hanskakkari, se mitään pysy tekemään. Onko se on tuo, mitä niin tunnelissa vielä? Niin. Tunnelissa tosakin on. Siellä on väli tuo. No, ja tässä kun koittaa, kun lehti käy, niin se imee ihan tasaisen joka puolelle.
siitä mahto mennä. Rengastakin ilmalatti Martti sitten otettiin pois, niin se rupeaa jolleen. Saa pillillä himeä. Se pehmiää vaan aina päivänä. Ah, pop, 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 pop.
Mikko. Kivi tuolla, tuolla vanteen vaan. Niin ja tuolla, toi kivi tuolla pyörii täällä vasemman puolen. Jaa, joo. Oli tuo vanteen ravossa. Thank you.
tulee lavaan. Joku hatturiauto lihataan seuraavaksi. Kaaraa purettua täällä. No, meillä on parikymmentä senttiä vielä tilaa. Niin tää on sitten tänne puolelle. Mä en tiedä, että täysin hajaa toisia päin, kun mulla olisi ne... Ei, mä oon aikana matalammat renkaat siihen. Ja... Tulee korkeiksi. Tuleeko se korkeiksi? Kyllä jos mennään samassa takapään ajaa tällä hetkellä. Ota tohon nyt huomioon, että... En mä jäädä suorassa niin, että... Eikö se tollain sitä pysyä? Eikö tota mä jäädä? Laivaa nimittäin. Tota mä jännitin vähän, että nyt se meni tonne sivulle. Joo, se nousee vähän ylemmäksi vielä, kun ei hajota mitään. Joo. Niin ja täällä on varaa kyllä. Miks se kun pistää ykkösen päälle, se tulee siitä? Niin. Tämähän on neliveto. Nämä on kato 7,5 metrin lavaa. Niin tota noin. Vähintään tämmönen täytyy 8 tehdä. Kaikki leventää sisäpuolta, tässä tulee muuten niin vitun leveä. Siinä vaaditaan etujarru. Etujarru tähän tehdessä. Kyllä sä saat etujarru, no sopiiko? Mä meisin siitä, missä on 19 tuumainen vanne, niin siitä ottaa ne levyjarrumeininkit. Ja ne sopii tonne. Kyllä se kärsi tohon, se hakkaa juuhtaa. Tulee kato vain tällä semmoinen, se täytyisi olla. Joo, ja missä oli hydraulin ohjaus kiinteästi tuossa jo. Hydrauliset jarrut täällä, kun niissä kyllä ne akselit saa. Joo. Varsin akseli joku. Joo. Tässä on äikin pysynyt. Nyt meni jarrujen kamalla rangaista. Vitullinen toko raaja aika. Joo. Haista. Ei tää huono muu meinaa, mutta silloin kun tää on kehitetty, niin haista.